den Bogen. Ai niin, ai nythän mä muistin sen. Tähänhän olisi kuulunut tietenkin Kassumessussa ikivihreä ralli. Mutta mä en sitä levyä löytänyt ja oikeastaan joulunahan siitä pitäisi tehdä aivan eri versio. Hei, te voi jouduttaa olla karaoke. Joo, muistatteko te, tän nimi on Lanttu Laatikkova. En oo koskaan. Lanttu Laatikkova. Laulassa meille. Se alkaa sillä lailla, että... Minä en ole mikään pukki. Miten se jatkuu? Minä olen tavallinen ihminen. Minä olen syönyt Lanttu Laatikkova. Se on minun herkkuva. En oo syönyt... Syönyt Lanttua. Se on minun herkkuva. Lanttu. Laitetaan se jotain tausta. Oikein. Nyt kun tää oikein rupas tuntuu mukavalta. Joo, täältä mystinen mies. Igor Sidorov. Igor Sidorov, iloinen jouluhamon. Tässä ollaan jossain Turkissa ja kesällä. Mutta se nimittäin Igor on soittanut myös liippareissa ja sitä ei päästy keikoille, kun se ei päässyt koskaan sinne lavalle asti. Se hoiti itsensä semmoseen kuntoon. Mutta